Resilienssi muuttuvissa organisaatioissa. Tässä puheenvuorossa tarkastelen johtamista muuttuvissa toimintaympäristöissä ja organisaatioissa ja erityisesti resilienssin käsitettä johtamisessa ja työyhteisössä. Puheenvuoron sisältö rakentuu ensin resilienssin käsitteen avaamisesta ja eettisen näkökulman esille tuomisesta, kompleksisen toimintaympäristön ja organisaation resilienssin esiin tuomisesta sekä johtamisesta erityisesti resilienssin mahdollistajana sekä itseorganisoitumisen käsitteestä ja siitä, minkälaisia eväitä siihen voisi itse kukin ottaa. Resilienssi on ensisijaisesti muutosjoustavuutta. Se on kykyä elää muuttuvassa maailmassa kaiken kaikkiaan ihan yksilön elämässä aina verkostoihin ja työelämän organisaatioihin ja toimintaympäristöihin. Se on läheistä sukua ketteryydelle. Resilienssi on mitä suurimmassa määrin myös identiteetin ylläpitämistä tai itse asiassa identiteettien ylläpitämistä erilaisissa yhteisöissä itse kullakin. Kun puhutaan resilienssistä, niin voidaan ajatella, että se on kokonaisvaltainen näkökulma koko organisaation toimintaan työelämässä. Se on kykyä muuttua ja rakentaa uutta osaamista silloin, kun ympäristö muuttuu ennakoimattomasti. Kysymys on organisaatiokestävyydestä, jossa organisaatio strategisilla valinnoilla suuntaa omaa toimintaansa muutoksessa. Resilienssistä voidaan ajatella myös niin, että se on kyky muuttaa toimintoja häiriötilanteessa. Ja toisaalta se on kyky muuttua ja säilyttää toimintakyky maailman muuttuessa. Kysymys on kuitenkin viime kädessä siitä, miten organisaatio voi ennakoimattomassa muutoksessa löytää siitä muutoksesta energiaa omaan muutokseensa. Resilienssi vastaa kompleksisen toimintaympäristön haasteisiin. Sillä tavalla, että on tärkeää hahmottaa, että organisaatiot on jatkuvasti muuttuvia, siis hyvin niin kuin ennakoimattomasti muuttuvia emergenttejä systeemejä kaiken kaikkinensa. Ja jos ajatellaan, että mitkä organisaatiot sitten maailmassa menestyy tulevaisuudessa, niin juuri ne sellaiset yhteisöt ja organisaatiot, jotka ovat joustavia myös strategiansa osalta, kokeilevat, ovat ketteriä, johtavat tiedolla ja joissa johtajuus on voimaannuttavaa. Ja jos ajatellaan todellisia uudistuksia, niin ne ovat sellaisia, joissa kaikki organisaation toiminnan osat ja eri osioiden välinen vuorovaikutus muuttuu ja se organisaatio alkaakin toimia ihan kokonaan uudella tavalla. Tämä edellyttää sitä, että päästetään irti vanhoista toimintatavoista ainakin osin ja mietitään ja otetaan riskejä toimia toisella tavalla, uudella tavalla. Ja jotta me voitaisiin ymmärtää tätä muutosta systeemitasolla, niin meitä auttaa usein sosiaalisen konstruktionismin ajattelu siitä, että me nähdään, mistä me olemme itse tulleet, miten organisaatio on rakentunut, missä eletään nyt ja mihin mennään tulevaisuudessa. Ja se, että tarkastellaan systeemejä ja organisaatioita kokonaisuutena analyyttisesti pohtien, mitkä on nimenomaan sen systeemin eri osien väliset suhteet ja mikä on osin sen organisaation suhde kaiken kaikkiaan toimintaympäristöönsä. Sekä erittäin merkityksellistä on eettinen herkkyys juuri siinä, että miten katsotaan asioita eri näkökulmista. Menestyvät organisaatiot ovat kirjallisuuden mukaan ja eri kirjoittajien mukaan tänä päivänä sellaisia, jotka ovat avoimia ja joissa oppimista arvostetaan. Ja voidaankin puhua tämmöisistä oppivista yhteisöistä.
Nämä yhteisöt luottaa itseorganisoitumiseen ja siihen, ja se mahdollistetaan johtamisella. Monimuotoisuutta arvostetaan ja tehdään paljon yhteiskehittämistä sen organisaation sisäisten toimijoiden ja toimintaympäristön toimijoiden kesken. Niin samaan aikaan tapahtuu kehittämistyötä. Mutta lähtökohta on se, että toimijat organisaatioissa, verkostoissa ikään kuin suostuvat siihen muutokseen ja toimimaan epävarmuudessa. Tämä tietenkin se, että miten tämä kaikki tapahtuu, niin se edellyttää sitä, että työntekijöillä on organisaatioissa on tietynlainen turvallinen olo. Martela puhuu tästä psykologisesta turvasta ja miten tärkeää, että se on vahva, jotta työntekijät voi olla tuottavia, luovia ja aikaansaavia. No, mitä eettinen näkökulma tässä muutoksessa tuottaa? Se on yhä tärkeämpi. Eettisyys on noussut tänä päivänä hyvin monen keskustelun keskiöön juuri sen mukaan, että mitkä ovat arvot yhteiskunnassa, mitkä ovat arvot muutoksessa. Millaista hyvää milloinkin toiminnassa tavoitellaan ja erityisesti sitä, minkälaisiin teoin tulevaisuuteen pyritään ja miten niitä perustellaan. Ollila puhuu tai on valinnut muun muassa viimeiseen kirjaansa tekoälyn etiikka pohdinnat moraalisesta intensiteetistä, jossa hän tuo esiin sen, että miten voi seurauksia toiminnassa tai sosiaalista konsensusta ongelman luonteesta tai ajallista välittömyyttä siitä, mitä tapahtuu, tai miten joku asia on, kuinka lähellä se on päätöksentekijä, niin mikä merkitys sillä on, tai samoin miten ne vaikutukset on keskittyneitä. Nämä on tärkeitä, muun muassa nämä on tärkeitä pohtia. Toki eettinen pohdinta on hyvin laaja ja se tulee olla osana joka päiväistä keskustelua työn arjessa. No, resilienssi on osa johtajuutta ja tässä kohtaa sit voi niinku miettiä, se on osa meidän jokaisen johtajuutta. Se on positiivista ajattelua, se on hyvää itsetuntoa, keskittymiskykyä ja semmoista joustavaa mielialaa muutoksessa. Se on sitä, mikä tuottaa mahdollisuuden sosiaalisiin suhteisiin ja verkostoitumiseen, vahvistaa organisointitaitoja ja on itse asiassa tämmöistä proaktiivista asennetta. Muutoksen hyväksyminen on kaiken lähtökohta. No, resilienssi mahdollistaa myös itseorganisoitumisen ja sen kautta, että miten työyhteisössä, minkälaista vuorovaikutusta siellä mahdollistetaan esimiestyössä. Onko se dialogista, onko se yhteisen ymmärryksen luomista muutostilanteissa, tilanteissa, joissa etsitään joustavia ja vaihtoehtoisia ratkaisuja. Resilienssi, tämmöisen organisaation sopeutumisen muutoskykynä, on tilannekohtaista. Ja sen takia johtamisen on tärkeää rakentua näkökulmien moninaisuuden hyväksymiselle, avoimuuden oppimisen ja itseorganisoitumisen edistämiselle. Tästä esimerkiksi on hyvä esimerkki Puurtzorg Hollannissa, valtava kotihoidon yritys. No, johtamistoiminnalla sitten luodaan monimuotoinen yhteisö sillä kaikella toiminnalla, hyvällä eettisellä johtamisella. Modulaarinen organisaatiorakenne mahdollistuu hyvällä johtamisella ja yhteisellä pohdinnalla. Resurssien takaaminen toimintaan, yllätyksiin varautuminen, se on johtamisessa keskeistä. Välitön vuorovaikutus ja luottamuksen rakentuminen ja tulevaisuuteen luontaaminen. Tulevaisuus on jo tänään. Eli organisaation kyky sekä sopeutua että hyödyntää toimintaympäristön muutoksia lisääntyy johtamisella. Eli muutosjoustavuus kasvaa, eli johtaminen on merkityksellisessä roolissa. Ja johtamisen periaatteet onkin tärkeää tässä niin kuin todeta vielä, että juuri sellaisen
johtamisen periaatteet, jotka tukevat resilienssiä. Eli monimuotoisuuden ja moniäänisyyden arvostaminen, organisaation kyky luottaminen juuri siinä mielessä, miten asetetaan tavoitteita ja itse organisoitua, hyväksyä tämmöinen näennäinen tyhjäkäynti, tarvitaan tämmöisiä tasanteita, hetkittäisiä. Jännitteiden ja yllätyksellisyyden hyväksyminen on osa organisaation uusiutumiskykyä. Ja sitten keskeinen asia se, että miten organisaation tavoitteet koetaan kaikille yhteisinä ja ne on ymmärretty ja niihin on sitouduttu. Resilientti organisaatio on myös eettisesti kestävä organisaatio, kun askelletaan yhdessä tulevaisuuteen. No sitten, mitkä on niitä eväitä tai mistä niitä voisi saada, jos ajatellaan itseorganisoitumista työssä ja työyhteisössä? Tässä muutama esimerkki. Ja voit hyödyntää tämmöistä uratyöhyvinvoinnin johtamisen opasta, joka aukeaa tuosta linkistä. Mutta että miten tämä kaikki lähtee siitä, että miten me mietitään omaa elämäämme ja kehitämme omaa itsetuntemustamme. Ja miten ajatellaan omasta tulevaisuuspolusta ja omasta identiteetistä, minkälainen on oma työelämäkartta tai uraviiva, ja mikä on sinulle merkityksellisten ihmisten verkosto. Tämän videon jälkeen voit miettiä edelleen, mistä saat eväitä johtaa ja toimia ylläpitäen resilienssiä. Eli miten pohdit omaa työtäsi ja opiskeluasi. Molempia tai toista. Miten kuvaat resilienttiä organisaatiota erilaisten näiden eri resilienssin ulottuvuuksien kautta ja miten resilienttiä organisaatiota tulisi mielestäsi johtaa? Tässä vielä lähteitä tähän teemaan liittyen. Kiitos.